seinästä lähtee termit taas. Siellä on sledge on kierreportas. Nyt meni Kresmattiin siellä kohteen oven vieressä se kattoluukku. Kierreportaat tuli alas. Hyvä. Ja väli kerrossa. Yes. Se oli nätti. Se oli ihan nätti joo. Jep. Ei kysyttävää. P:llä ei ketään. Ei vittu, kun siinä rappusissa. Ei jumalautaa. Ei saa niinku... Ei tuu mitään. Mommi, plänille. Pläni. Plänää. Se tulee sieltä. Rummusta. Hyvä. Loistavaa. Ah, kaste on keittiön poi. Sai downi se. Tyhmä jahtais mun drone. Hane. Kaveri tää. Mä soitan silleen, sä häiriintyy. Pois. Kiitos. Vitsoja tossa. Ei ollu enää. Ai ei oo enää, okei. Okay. No, sit mä en pamautu tuon museen elkkuun. Mä en pääse pamautuna. Kuka on Ela? Mulla tulee officest vielä. Leksu sun Elan pommi just taas pelastaa mut. Ole hyvä. Nyt mä sässi sisään. Oi, kuoli nätti. Tossa pelas mun ilmiö. Vittu ne häkkäs. Fuck muute. Pehmeet seinää nyt vähän spikes. Portaista tai juosta joku toinen kyös. Se lipalla on vielä yksi. Osui, se on heikko. Ai ai ai. Käy sen oikein. Kunnon kuoleva. Ha ha ha.
sitkeä kaveri saatani.